No niin, on mäkin, mutta sitä on hauska koittaa, jos sä sait. Ei vittu. Anteeksi, mitä? Okei, fuck. Ja sit taas varmaan joku vittu sama luutin kirjaus. Hei, oliks se vittu nutcrackeri? Tuliks mä oikein? Täällä on! Osko, heit sä ton. Ei kun ala sitten kaada sitten kaada. Oh my god. Apua! Apua! Saatana, apua! Apua, saatana! Ei! Apua, perkele, vittu! Osku, osku, bro! Mennäkö tuntoon? Mä en mennä vaan. Ei, vittu, ei pysy, pysy, mitä? Ei vettä. Me ettiin lisäluuttia, Onko? Hakekaa nää, tulkaa nukkiin nää täältä sit. Ei vittu, mä ollaan pakko. Voi vittu! Mitä siellä on? Mitä siellä on? Eikö, ettikö te tänne vittu pysty kuolla? AAAAAAA! Kiinni! Mitä helvettiä? Oh, hei, täällä on luola jossain. Mä oon luolassa tällä hetkellä. Täällä on... AAAAAAA! Täällä on joku kolme eri luolaa, vittu. Holy shit. Oi vittu, täällä on golfbaari! Vittu, mä löysin... Oh my god. Oi vittu, täällä on trappi, mut täällä on kaksi golfbaaria. Täällä on vittu... Trapp... Mä oon paskimmat paikat. Tää on vittua! Oikeet! Täällä on kaksi golfbaaria, mut täällä on vittu trappi suoraan niitten vieressä. Sä hoidat sen. Mä vittu hoidan sen. Vai hoidan sen? Se on vittu sun. Vittu, mä sain jo yhden gold barin. Helvetin nättiä. Onks sä... Mäkin löysin gold barin! Kaksi! Mitä vittu? Onks se Kari? Ei se on Kari. Mitä helvetti, se oli kuoli just ennen kuin mä menin tästä, what? No tässä on alhaalla sit nää kamat, jos mä kuolen. Mitä vittua? Teemu, kato mua. Mitä? My god. Tää alakerros on sit suuri. Mennä. Ai, tu. Oho. Aha! Mitä vittu toi jätkä tekee? Muistakaa mua lämmöllä. Muistakaa mua lämmöllä, mitä me tilaan. Siis mitä helvettiä? Vittu kaks munaa. Oh my god, vittu äijän piti sitä... Kyltti! Ei oo. Ei ole. Tuolla on kyltti! Onko? Aa, näin. Oh! Mitä? Mitä helvettiä? Joo, tiisteräkin. Ei mitä. Pikku tuplave. Sairas. Smekkiä. Joo, varmaan voi lähteä. Ei vittu toi cooldowni, se suoraan. Onko se punainen? Is mayonnaise an instrument? Saatan. Kohan meillä on tää? Ota toi. Charge. Jälkeen, tuli jalka. Oh my god.